Kuppilaan, niin tanssi siinä sitten korjaa. Se oli kyllä jotain ihan käsittämätöntä. Tuossa tuli muutama tekstiviesti vielä hetki sitten. Kun näkee kommentaattoriltamme Matilta tuolta Nakkalta kotiin. Hieno Meksiko kappale. Myöskin DJ Häkän ehkä yksi lempikappale. Ja sitten täältä tosiaan viesti SVR 200 lähetystä kuunnellut kohta 24 tuntia, parisen tuntia ei ole kuullut lainkaan tuossa päivällä. Valtavan toivon vielä osa Pakariselta jotakin.